Seuraavaksi tutustutaan laitehallintaan, mobiililaitteiden ja tietokoneiden hallintaa pilvipalveluna Windows Intunen avulla. Windows RT-laite, niin kuin tämä tabletti tässä esimerkkinä, otetaan hallintaa Windows Intunen avulla. Tämän esityksen jälkeen toivon, että jokainen katsoja menee osoitteeseen www.microsoft.fi/intune ja siellä lataa itselleen käyttöön 30 päivän kokeiluversion ja alkaa käyttää sitä. Aloitetaan katsomalla demo nyt tuotannossa olevasta versiosta. Se on se, minkä tekin saatte heti välittömästi koekäyttöön. Ja sen jälkeen katsotaan, mitä seuraavassa versiossa on tulossa. Mutta Ilkka, ole hyvä. Demoa Intune. Joo vain. Mä olen avannut jo valmiiksi tällaisen Intunen hallintakonsolin. Ja käytän tähän nyt sitten selainta. Tämän konsolin pohjalla on selain. Meillä on Silverlight-tuki tarpeen tässä webi. Selain versiossa. Ensimmäinen näkymä Intune hallintaan on tämmöinen järjestelmän yleiskatsaus. Ja se on paikka, mistä me nähdään esiintyvät hälytykset. Onko meidän hallitsema työasema ja mobiililaiteympäristö hyvässä kunnossa vai onko siellä jotain haasteita tällä hetkellä? Onko jotakin päivityksiä, joita ei ole pystytty asentamaan tai on tullut virheitä asennuksen aikana tai onko jotakin hälytyksiä esimerkiksi virustorjunnan puolelta. Sitten jos me katsotaan täältä vähän näitä mahdollisuuksia hallita tämän Intunen pilvipalvelun avulla mobiililaitteita ja Windows-työasemia, niin yksi oleellinen asia on näiden päivitysten hallinta. Erilaisia päivityksiä voidaan konfiguroida automaattiajettavaksi työasemiin. Esimerkiksi voidaan määrittää tämmöiset automaattihyväksyntäasetukset, että mitä Windows-updatein kautta tulevia päivityksiä halutaan automaattiajakoneesi. Sitten meillä on virustorjuntaa varten näkymä. Ja meillä on esimerkiksi mahdollisuus katsoa, mitä haittaohjelmia on löydetty niistä laitteista, joissa tätä Intune-hallintaa käytetään. Ja toki sitten määrittää erikseen käytäntöjä. Se on oma kohtansa, mistä käytännöt luodaan myös virustorjunnan osalta. Jos meillä on sellaisia hälytyksiä, kuten esimerkiksi joku pyytää etätukea tällä hetkellä, niin ne näkyy täällä hälytykset kohdassa ja toki meillä on mahdollisuus määritellä sähköpostihälytys jostakin tämän tyylisestä, kuten esimerkiksi etätukipyyntö. Voisi olettaa, että käyttäjä, joka etätukipyynnön on esittänyt, niin hän haluaisi, että siihen nopeasti vastattaisi. Ja jos meillä jää se hälytys vain tänne konsoliin, niin sehän on ehkä niin kuin se vaara, että konsoli jäi koko aika niin kuin pidetä auki. Ja tämä jäisi niin kuin pimentoon koko hälytys, mutta kun me tehdään määritys, että tämän tyyppisestä hälytyksestä tulee sähköposti, niin siihen varmasti paljon nopeammin päästään sitten reagoimaan. Katsotaanpas tuota ohjelmistokohtaa. Ja siellä on, sen alla on myös tällainen hallitut ohjelmistot näkymä, josta me saamme esille ohjelmistot, joita me olemme itse olemme valmiita ohjelmistopaketteja itse laittaneet jakoon tämän Intunen kautta. Ja siellähän on muutamia paketteja, jotka on myös tarkoitettu mobiililaitteille. Tuossa on matkalaskuohjelmisto iOS ja Android käyttöjärjestelmille erikseen. Ja sitten meillä on joku testiapplikaatio ihan samalla tavalla. Sitten meillä on tämmöisiä ihan perinteisiä Windowsille tarkoitettuja sovelluksia. Ja kuten tuossa näkyy, niin käyttöympäristö on listattu, joka kertoo sen, mihin tämä oli tarkoitettu. Eli siis Intune subscriptionin myötä sen Intunen käyttäjät saa tietyn määrän tämmöistä Azure-levytilaa käyttöönsä, johon he voi näitä omia ohjelmistopaketteja sijoittaa. Ja jos nyt väärin muista, niin se oli noin joku 20 gigaa, joka tulee oletuksena Azure-levytilaa. Katsotaan tarkemmin esimerkiksi tätä
iOSille tarkoitettua matkalaskuohjelmaa. Eli avataan siitä tiedot. Se on laitettu jakoon niin, että se on tarjottu käyttäjille. 19 käyttäjille on tarjottu asennettavaksi tämä matkalaskuohjelma iOS-alustalle. No, niistä käyttäjistä nyt on sitten 2 kappaletta yrittänyt ladata tämän sovelluksen. Ja 21 latauspyyntöä käsitelty, eli jompikumpi noista on yrittänyt sitä monta kertaa. Katsotaanpa tarkemmin, ketä käyttäjiä sitä on yrittänyt käyttää. Otetaan sieltä nyt vaikka tuo Read Only Administratori. Ja tätä kautta hypättiin nyt käyttäjätietoihin, ja by the way, nämä käyttäjät voidaan synkronoida asiakkaan omasta AD:sta tähän pilvipalveluun, tai sitten ne voidaan luoda tänne pilvipalveluun irrallaan. Tämän Read Only Administratorin laitteet on listattu tuossa. Hänellä on näköjään 3 laitetta, 2 mobiililaitetta ja 1 työasema, Windows-työasema. Ja nimestä päätellen tuo Windows 8 -työasema on kaiken lisäksi Windows to Go, Windows to Go-tikku. Ja nyt jos me halutaan vielä vähän tarkemmin esimerkiksi laitetietoa, tuossa on Windows Phone 7.1 -laite, katsotaanpas vielä siitä yleiset tiedot laitteesta ja laitteistotiedot. Eli tämmöinen perusraportointi myös mobiililaitteista, jotka tämän Intunen piiriin on kytketty, me saamme. Miten nuo mobiililaitteet tähän kytkeytyy? Ne kytkeytyy Xsense Active Syncin kautta. Eli kun käyttäjä on mobiililaitteeseensa määritellyt Xsense Active Syncin päälle, ja meillä on Xsensein tämä Intune Connectori laitettu, niin tämä laite tulee tämän Intunen hallintaan sitten automaattisesti. Toisaalta jos kysytään, että mitenkä full Windows-työasema saadaan Intunen hallinnan piiriin, niin siihen voidaan vastata siten, että täältä hallintanäkymästä löytyy asiakasohjelmiston lataus. Ja täältä voidaan hakea klientti, joka toimii Windows XP SP3 eteenpäin kaikissa Windows-versioissa. Ja tällä klientilla, kun tämä asennetaan tämmöiseen full Windows-ympäristöön, niin tämä klientti automaattisesti kytkee sen koneen tähän Intune-pilvipalveluun. Tämä asiakasohjelmisto on zippifaili, jonka sisältä purkautuu MSI-asennuspaketti ja sertifikaatti. Ja se sertifikaatti on Microsoftin generoima per Intune subscription. Eli jokainen asiakas, joka tämä Intunea käyttää, niin saa omalla sertifikaatillaan sen, millä tämä klientti osaa kytkeytyä oikeaan Intunen hallintaympäristöön. Tässä ihan nopeasti siitä C-versiosta. Onko jotain ajatuksia siitä, että jos katsoja haluaa lähteä kokeilemaan tätä Intunea, mitä pitää ottaa huomioon, kun rekisteröityy tähän 30 päivän kokeilujakso? No, se on aika helppo kyllä ottaa käyttöön. Siinä joutuu päättämään niin sanotun organisaation nimen, eli millä nimellä tämä Intune-ympäristö on olemassa. Eli täällä näkyy, että tämä on Kontoso-niminen ympäristö, mitä nyt käytän. Mm-hmm. Eli tämä nimi pitää keksiä, ja ehkä siihen jotain testinimeä kannattaa käyttää, kun se on testiympäristö. Se trial-versio antaa 25 työaseman kytkennän tähän Intune-ympäristöön. Eli se on rajattu 25. Työasemaan tai puhelimeen tai RT-tabletille. Joo, aivan hyvä tarkennus, eli laitteeseen. Ja sitten meillä on olemassa hyvä kysymyksiä ja vastauksia palsta tästä Intunesta, eli kannattaa ehkä ennen kuin tämän testikäytön laittaa käyntiin, niin lukaista läpi ne kysymykset ja vastaukset. Siellä esimerkiksi listataan tarkemmalla tasolla, mitkä mobiililaitteet milläkin versiotasolla ovat tuettuja. Sitten Azuren levytila on rajoitettu 2 gigaan tässä trial-versiossa, mutta sinnekin jonkun testisovelluksen varmaan pystyy laittamaan. Okei, ja mitkäs työasemat ja mitkä tabletit ja mitkä puhelimet tähän kannattaa ottaa? Omat työlaitteensa vai niin, sukulaisten laitteet? Vai? Joo, eli se on tietysti selvä asia, että jos sulla laite on jo jonkun järjestelmähallinnan piirissä, kuten esimerkiksi yrityksen SCCM:n piirissä,
niin se on aika huono vaihtoehto ottaa sitä laitetta tähän internet-testaukseen, koska silloinhan sulla on kaksi järjestelmähallintavälinettä, jotka jossain mielessä varmaan riitelee keskenään. Eli yrityksen IT haluaa tehdä jotakin ja säätää järjestelmähallinnan avulla, jos nyt vaikka ajatellaan vaikka virustorjunta-asetuksia. Ja sitten sulla on testiympäristö Intunesta ja sulla on oma virustorjunta tulossa sen Intunen kautta ja virustorjuntaan liittyvät säännöt tulossa sen Intunen kautta, niin varmaan tulee ristiriita sitten. Eli mieluummin testaat sellaisessa laitteessa, joka ei ole minkään muun järjestelmähallinnan piirissä. Mut koska mobiililaitteet nyt on tietysti Intunessa se ihan ykkösominaisuus, niin varmaan voisin kuvitella, että mobiililaitteita löytyy, jotka ei ole hallinnan piirissä ja tätä kautta testin kautta pääsee liikkeelle. Mutta me tarvitaan nyt tähän nykyintoinen versioon tarvitaan Exchange ActiveSyncki, että saadaan mobiililaite hallintaa. Poislukujen kuitenkin mobiililaitteille tarjottavat sovellukset, mitä tuossa äsken jo näytin, niitä varten meillä ei tarvitse olla sitä Exchange ActiveSynkkiä. Mutta jos me halutaan ajaa sellaisia politiikkoja, esimerkiksi tietoturvaan liittyviä asetuksia, jotain PIN-koodin määrittämistä ynnä muuta, niin sitä varten me tarvitaan se Exchange. No, saadaanko me tästä, kuulostaa ihan siltä, että me saataisiin tästä aasinsilta sitten siihen uuteen versioon ja sen uusiin ominaisuuksiin? Joo, eli nyt meillä on ihan kohta tulollansa Windows Intunen D-versio. Ja siitä on nyt jo aika hyvin teknistä tietoa olemassa ja siitä on jopa hinnatkin julkaistu. Ja tuo kun äsken sanon, että tällä C-versiolla tarvitaan Exchange ActiveSync siihen, että saat mobiililaitteet hallintaan. Ja kaiken lisäksi se Exchange pitää olla käyttäjän asiakkaan oma tämmöinen niin sanottu on-premise Exchange-ympäristö, että pystyy itselleen omat säännöt sinne tekemään. No. Jaettu Exchange ei tähän tarkoitukseen käy. Nyt D-versio, se seuraava tuleva versio, tarjoaa suoraan tämmöisen MDM-hallinnan. Mobile Device Management-hallinnan, ja silloin me ei tarvita Exchange ActiveSynkkiä. Ja ne laitteet, johon me voidaan tätä MDMää tarjota tämän Intunen avulla, niin on Windows Phone 8 ja Windows RT. Ja sitten iOS-käyttiksestä iOS 4.0 ja siitä eteenpäin. Ja taas nostaisin nyt, kun Windows 8-esityksessä ollaan, niin nämä RT-laitteet esille, että tämä on nimenomaan nyt se tapa, jolla kuluttajan hankkima RT-laite otetaan sitten niin kuin hallinnan piiriin, ja sen takia tähän asiaan kannattaa lähteä tutustumaan nyt jo varsin nopeasti täällä tuotannossa olevalla C-versiolla. Mutta mennään nyt kuitenkin D-versionkin ominaisuuksia vähän vilauttamaan. No sen verran tästä D-versiosta vielä lisää, että siis se on luvattu integroituvan SCCM:n kanssa, ja itse asiassa se tapa hankkia Intunen käyttöoikeus, niin siihenkin liittyy tämä, että jos sulla on jo SCCM, niin se on se halvin tapa hankkia tämä lisäyksenä. Eli jos SCCM-versio on 2012 SP1, nyt meillähän tällä hetkellä on jakelussa tästä SP1 beta-versio, mutta tarkoitan sitä lopullista valmista SP1-versiota. Siihen sen hallintakonsoliin saadaan näkymä tähän Windows Intune-hallintaan. Eli Intunen tuo web-hallintakonsoli, mitä äsken näytin, niin jää tarpeettomaksi. Vaan hallinta tehdään ihan puhtaasti SCCM-työvälineellä ja SCCM-hallintakonsolista. Silti se Intune tarvitaan, niin kuin tästä kuvasta voi päätellä, niin tarvitaan apuvälineeksi, että me voitaisiin tehdä hallintatoimenpiteitä, ajaa tiettyjä poliisyjä tai tarjota sovelluksia sellaisille mobiililaitteille, kun tuossa mainittiin Windows RT, Windows Phone 8 ja iOS ja Android. Tuo Android on sillä lailla vielä ehkä nostettava erikseen esille, että tällaista MDM-hallintaa ei Androidille toistaiseksi vielä saattaa niin tunnin avulla tehtyä. Eli Androidille voidaan tarjota sovelluksia ja Exchange ActiveSyncin kautta ajaa poliisia, mutta MDM-hallinta ei vielä Androidille tällä hetkellä onnistu. Okay. Muille noille laitteille onnistuu. Ja tuossa sitten vähän tuoretta tietoa hinnoittelusta ja tästä niin kuin käyttöoikeudesta. Eli ihan ensimmäisenä nostaisin esille sen, että tämä ihan kohta tulossa oleva Windows Intune D-versio muuttaa lisensoinnin per deviceista per useriksi.
Eli hinta pysyy suunnilleen samana, mutta siinä missä aikaisemmin oli hintaa per hallittu laite, niin nyt se on hintaa per käyttäjä. Ja yhdellä käyttäjällä voi olla useampi laite. Joo, peräti 5 kappaletta laitteita. Ja se halvin tapa hankkia se Intune on ostaa se ikään kuin laajennuksena SCCM. Eli tuossa alhaalla ympäröitynä on vielä se Intune Adoni SCCM varten. Ja meillä on tarkoitus, että se joulukuun alusta täysin käytettävä, niin kuin hinnastossa oleva tuote ja ostettavissa oleva tuote. Myöhemmin sitten ensi vuoden alussa tarjotaan tästä Intune D-versiosta myös tällainen netin kautta ostettava full-versio, jos sellaista haluaa käyttää. Eli pienemmillä asiakkuuksilla, jossa SCCM ei ole, Intune voidaan ostaa tällaisena full-versiona netin kautta. Tuo Bring Your Own Device -ajattelu on aika vahvasti pinnalla, ja nyt tästä vähän niin kuin aasinsiltana saadaan vielä se jatkoksi tähän äskeiseen keskusteluun, että mitä hallintotapoja tällaiseen Bring Your Own -ympäristöön on olemassa. Ja tärkeimpänä on esimerkiksi se, että me voidaan ne yrityksen sovellukset tai yrityksen työympäristö tarjota VDIn kautta. Ja sitten Windows to Go, mitä aikaisemmin on jo esitelty, niin vallan mainio vaihtoehto silloin, kun se päätelaite on sellainen, että Windows to Go:ta voidaan käyttää. Niin, ja Windows to Go:han esiteltiin tässä tämän sarjan Windows 8 Enterprise-osuudessa. Sitten meillä on tämä Configuration Manageri, ja sen avulla tällaisen käyttäjän oman laitteen hallinta myös, ja yhtä lailla sitten tämä Intune. Ja ehkä Intune vielä siinä mielessä fiksumpi, että sehän on pilven kautta, pilvipalveluna toteutettava hallinta. Ja voisi ajatella, että se yhteys on ainakin siihen päätelaitteeseen aina olemassa, että internetkytketty laite se on, jos sitä työkäytössä halutaan käyttää. Eli tämä olisi ehkä kevyt ja ainakin helpommin toteutettava tapa valvontaan ja hallintaan. Yritys voisi nähdä, että sen päätelaitteen terveystila on hyvä. Päätelaitteelle voitaisiin tarjota asennettavaksi sovelluksia, niitä yrityskäyttöön tarjottavia sovelluksia. Ja sitten etätuki, jos me puhutaan Full Windowsista, niin saattaa olla aika oleellinen asia, että pystytään etäisesti auttamaan käyttäjää, jos hän on jonkun sovelluksen käytön osalta hukassa tai ihan Windowsin asetusten osalta hukassa, niin hän voi pyytää etätukea ja sitä voidaan sitten internetin yli antaa sinne. Kaikki tämä pilvipalveluna ilman, että tarvii investoida omaan paikalliseen infrastruktuuriin, jos niin ei halua. Juuri näin.